Arvoisa yleisö, hyvät naiset, miehet, on suuri kunnia ja ilo olla kanssanne täällä juhlistamassa elinkeinoelämän valtuuskunnan 50-vuotistaivalta. Me eletään monella tavalla käännekohtaa sekä Evan että koko suomalaisen elinkeinoelämän ja yhteiskunnan kehittämisessä. Kun Eva perustettiin vuonna 1974, elettiin keskellä kommunistisen, autoritäärisen Neuvostoliiton ja demokraattisen vapaan markkinatalouteen nojaavan lännen välistä kylmää sotaa. Suomi eli kylmän sodan varjossa, ja idän ja lännen välinen jännite määritti meidän arkipäiväämme. Tuolloin Evan tehtävä oli selvä: puolustaa markkinataloutta ja länsimaisia arvoja kommunistisen ideologian ja Neuvostoliiton painostuksen alla. Historia osoittaa, että tämä tehtävä oli paitsi oikeutettu, myös aivan välttämätön. Neuvostoliitto kaatui ja Suomi integroitui länsimaihin tavalla, joka varmisti taloudellisen ja poliittisen vakauden seuraaviksi vuosikymmeniksi. Evan tehtävä on ollut puhaltaa suomettuneeseen Suomeen henkistä valmiutta ottaa tarvittavat askeleet länteen aina tilaisuuden tullen. Jakobsonista Kullakseen on Eva ollut keskeinen markkinatalouden ja länsimaisten liberaalidemokratian arvojen puolustaja. No, tänä päivänä me kohtaamme aivan uudenlaisia uhkia, jotka asettavat länsimaisen demokratian ja markkinatalouden paineen alle. Putinin Venäjä, se tuhoaa, se murhaa, se ryöstää Ukrainaa jo kolmatta vuotta. Venäjä on karistanut päältään kommunismin, se on riisunut naamionsa, ja sieltä alta jää jäljellä vain kova, raakaa voimapolitiikkaa tekevä maa. Saman aikaan Kiinan ja USA:n väliset jännitteet kasvavat tasaisesti. Suurvaltapolitiikassa haetaan tällä hetkellä asemia. Autoritääriset maat haastavat avoimesti liberaalia demokratiaa ja pyrkivät luomaan vaihtoehtoisia malleja, jossa markkinataloutta ja yksilönvapauksia rajoitetaan valtiojohtoisuuden ja autoritäärisyyden nimissä. Vaikka Euroopan unioni on perustettu ajatukselle vapaamman kaupankäynnin kyvystä tuottaa kansalaisille kestävää hyvinvointia, niin näitä perusperiaatteita haastetaan entistä enemmän ja jopa Euroopan unionin sisältä. Valtiontukikilpailu ja ulkoistettu vastuu taloudenpidosta ovat edelleen teemoja, joita joudumme torjumaan päivittäisessä työtehtävissämme. No, hyvä yleisö, näiden haasteiden keskellä on tärkeää, että muistamme, miksi markkinatalous ja liberaalidemokratia ovat osoittautuneet niin menestyksekkäiksi järjestelmiksi. Markkinatalous on mahdollistanut sen, että yhteiskunta on voinut kasvaa ja kehittyä tavalla, joka ei olisi ollut mahdollista keskusjohtoisessa järjestelmässä. Se on synnyttänyt innovaatioita, se on luonut työpaikkoja, se on mahdollistanut yksilöiden vapaan toiminnan ja yksilöiden luovuuden. Markkinatalous uudistaa yhteiskuntaa. Se keskittää tuotannolliset voimavarat ihmisten hyvinvoinnin kasvun kannalta kiistatta tehokkaimmalla tavalla. Markkinatalous kannustaa kehittämään ja kehittymään. Liberaalin demokratia kuuluu myös kykyyn nojata päätöksissä tutkittuun tietoon. Vapaassa yhteiskunnassa tietoon ja tieteeseen pohjautuvia näkemyksiä ei vain saa, vaan kuuluu kertoa ääneen. Teknologiseen kehitykseen päästään mukaan vain omaksumalla uusi tieto päätöksenteon pohjaksi. No, vapaa markkinatalous ei kuitenkaan ole itsestäänselvyys. Se tarvitsee puolustajansa. Ja juuri tässä Evan rooli on edelleen keskeinen. Me olemme menneet suuntaan, jossa geopolitiikka jakaa kansainvälisen kaupan arvoketjuja eri leireihin ja valtioiden roolia kasvatetaan. Markkinatalous ja liberaalidemokratia tarvitsevat yhä kipeämmin Evan kaltaisia puolestapuhujia. Hyvä juhlayleisö,
Eva on ollut aina edistysmielinen ja tarjonnut poliittiseen päätöksentekoon ja sen tueksi tutkittuun tietoon pohjautuvia ehdotuksia. Ja liian kauan Suomessa näitä uudistuksia on jouduttu odottamaan. Uskon, että moni hallitukseni nyt eteenpäin viemä uudistus joutuisi odottamaan yhä, jos Eva ei olisi tehnyt tätä kärsivällistä työtään. Yksi esimerkki on tiistaina hallituksen pitämän budjettiriihen päätökset. 9 miljardin sopeutuskokonaisuudesta jo 4 tulee uusien päätösten myötä täyteen. Julkisen sektorin paisuttaminen on tullut tiensä päähän ja käänne pitää tehdä nyt. Muuhun meillä ei enää ole Suomessa varaa. Hyvinvointipalveluiden rahoitusta viedään nyt kestävälle pohjalle. Päätös päätökseltä. Työmarkkinoita uudistetaan voimakkaasti useilla toimenpiteillä. Työrauhaa edistävät lait on jo hyväksytty. Tänä syksynä edistyy useampi työmarkkinoiden joustavuutta parantava uudistus. Olen äärettömän iloinen voidessani kertoa, että juuri ennen tänne tuloani valtioneuvoston istunnossa olemme päättäneet antaa eduskunnalle hallituksen esityksen paikallisen sopimisen edistämisestä. Tämä on historiallinen uudistus, jota on odotettu Suomessa vuosikymmenet, ja nyt se toteutuu. Lisäksi sosiaaliturvaa muutetaan työhön kannustavaksi. Työn linjan mukaisesti teemme työn tarjoamisesta ja sen vastaanottamisesta kannustavampaa. Työn verotusta ja sivukuluja kevennetään. Verotuksen painopistettä siirretään kulutukseen ja haittoihin. Hallitus lisää reilua kilpailua ja avaa markkinoita. Liberalisointia edistetään niin raiteilla, alkoholilainsäädännössä, apteekkimarkkinoilla kuin rahapeleissäkin. Omistajapolitiikan keskeinen ohjenuora puolestaan on varmistaa, ettei valtio toiminnallaan syrjäytä yksityistä omistajuutta. On sanottava kyllä, että voi kun tämä työ olisi aloitettu jo aikaisemmin. Hallitus on joutunut myös valitettavasti kiristämään veroja, vaikka veroaste on jo yksi länsimaiden korkeimmista. Veronkorotuksiin olemme valinneet ne, joista olemme arvioineet olevan mahdollisimman vähän haittaa kasvulle ja työllisyydelle. Me ollaan tilanteessa, jossa Suomi harppoo valtavalta takamatkalta kiinni keskeisiä kilpakumppanimaitaan. Minä kuitenkin uskon, että toimeenpanemamme uudistukset kurovat erosta umpeen mittavan osan tämän vaalikauden aikana. Meillä oli yhden päivän budjettiriihi. Jälleen kerran se on vahva osoitus siitä, että hallituspuolueet kaikki ovat sitoutuneet Suomelle välttämättömien uudistusten toteuttamiseen. Me emme jätä tätä työtä kesken, emmekä lipsu, vaikka vastustustakin olen huomannut olevan ilmassa. Arvoisat kuulijat, seuraavaksi meidän tehtävämme on kääntää katse entistä enemmän kasvuun. Erityisesti energia ja tulevaisuuden teknologiat nousevat keskeisiksi teemoiksi, kun puhumme tulevaisuuden markkinataloudesta ja sen kestävyydestä. Meillä Suomella on näissä asioissa valtavat mahdollisuudet. Energiakysymykset ovat yhtä lailla geopoliittisia kuin ne ovat taloudellisia. Siksi hallitus panostaa puhtaan toimitusvarman energian tuotantoon sekä vihreän siirtymän teollisen tuotannon houkutteluun Suomeen. Selvitykset kustannustehokkaan toimitusvarman puhtaan energian kapasiteettimekanismista etenee tällä hetkellä. Korkovähennysoikeuden infrapoikkeus kansallisesti merkittäville energiainvestoinneille tehdään vuoden loppuun mennessä. Modulaarisen pienydinvoiman rakentamista edistetään ydinenergialakia uudistamalla vuoteen 2026 mennessä. Edelleen investointiluvituksen yhden luukun periaate, siihen siirrytään 1.1.26. Vetytaloudessa edistetään asioita ja edetään monella rintamalla. Toimenpiteiden lista on pitkä ja on väärin väittää jo näidenkin mainitsemini esimerkkien valossa, etteikö hallitus tekisi kasvua edistäviä toimia. Niitä tehdään. Edelleen tulevaisuuden teknologiat, kuten kvanttilaskenta ja tekoäly, ne tarjoavat meille aivan valtavia mahdollisuuksia. Tekoäly ja automaatio tulevat muuttamaan talouttamme ja työmarkkinoitamme perustavanlaatuisella tavalla.
Näihin muutoksiin on valmistauduttava nyt, jotta me voidaan varmistaa se, että Suomi pysyy teknologisessa eturintamassa ja että kaikki suomalaiset hyötyvät tulevasta kehityksestä. Hallitus siis pyrkii vahvistamaan Suomen asemaa kaikin käytössä olevin keinoin. Juuri hyväksytyssä budjetissa tutkimus- ja kehityspanoksia lisättiin pysyvästi 280 miljoonaa euroa. Kaikkiaan TK-menoja nostetaan pysyvästi yli miljardilla tämän vaalikauden aikana. Kohteisiin lukeutuvat esimerkiksi Euro HPC Lumi, sen korvaaminen uudella supertietokoneella sekä 1000 tohtorin kouluttaminen painopistealueille. Me olemme myös käynnistämässä seuraavaa vaihetta uudistamisessa. Me aloitamme työn kohti puoliväliriihtä, jossa me kutsumme laajasti suomalaiset ideoimaan, innovoimaan, mitä tehdään seuraavaksi. Hyvät seminaariosallistujat, saa ajatella isosti. Kyllä me poliitikot osaamme sitten vetää rukseja niiden hyviä ideoiden päälle. Saa ajatella isosti, saa ajatella luovasti. Katsotaan, mitä tehdään seuraavaksi. Nyt me laitamme perustaa kuntoon, teemme välttämättömiä uudistuksia, mutta eihän tämä riitä. Meidän katseemme pitää olla seuraavissa hallituskausissa ja myöskin tämän hallituskauden lopulla. Rakenteiden uudistaminen, vihreä siirtymä, investointien tukeminen ja vahvat panostukset tutkimukseen ja kehitykseen ovat uudistuksia, joita olisi tänään saatu aikaan ilman 50 vuoden kärsivällistä työtä. Uudistusmielisyys, tulevaisuuden usko ja markkinamyönteisyys pysyvät hengissä vain, jos niille on jatkossakin sinnikkäät puolustajansa. Evan perustamisen aikaan olimme idänpuristuksessa niin henkisesti kuin fyysisesti. Maantieteellemme emme edelleenkään mahda yhtään mitään, mutta vihdoin olemme täysimittainen länsimaa, NATO-maa. Evankin tekemän tutkimuksen mukaan NATO, siinä missä EU nauttivat suomalaisten parissa suurta luottamusta. Kyllä kansa tietää. Liittokunnan jäsenyys tuo Suomelle 5. artiklan tuoman turvan, mutta samalla syventää yhteistyötä liittolaismaidemme kesken. Konkreettisia esimerkkejä ovat esimerkiksi Yhdysvaltojen kanssa solmittu DCA-sopimus, Ruotsin, Latvian ja Saksan kanssa muodostettu yhteishanke panssariajoneuvojen kehityksessä ja tuotannossa, tai Ice Pact, jäänmurtajayhteistyö Kanadan ja Yhdysvaltojen kanssa. Sanalla sanoen, vihdoinkin olemme täysi länsimaa. Muutos näkyy ja se tuntuu. Evan perustajat ymmärsivät markkinatalouden ja länsimaisten arvojen puolustamisen merkityksen aikana, jolloin näitä arvoja uhkasi ulkopuolinen voima. Meidän on puolustettava näitä arvoja uudessa maailmassa, jossa uhkat ovat erilaisia, mutta yhtä todellisia. Tämä vaatii meiltä kaikilta yhteistä tahtoa ja sitoutumista. Markkinatalous ja liberaalidemokratia eivät ole itsestäänselvyyksiä, vaan ne tarvitsevat jatkuvaa puolustamista ja kehittymistä. Tämän päivän päätökset ovat merkki Evan tarpeellisuudesta Suomelle. Haluan kiittää elinkeinoelämän valtuuskuntaa, sen jäseniä, siitä työstä, jota olette tehneet ja jota tulette tekemään näiden arvojen eteen. Uskon, että yhdessä voimme varmistaa, että Suomi ja koko länsimainen yhteiskunta säilyttää asemansa innovatiivisena, oikeudenmukaisena ja vapautta kunnioittavana yhteiskuntana myös seuraavat 50 vuotta. Kiitos.